Varttinen niputtaa Jeminin ja hommasta tulee tuplaverroin vaikean. Pajasore ottaa siitä ensimmäisen. Tuleeko vielä lamppua? Ei ole lamppua enää käyttää. Siitä seuraava. Ei osu, mutta toinen osuu kuitenkin. 2v2 ja Lasselle tulee ruokaa. Ei jumat suikka! Ai että mitä sä teet? Huijakkaa! Havu 6-0 johtoon! Ja Zore, kumartakaa tätä jumalaa tällä hetkellä! Ai jumaleissön! Tähän yksinään niputtaa Brassi, kattokaa tätä! On se äijä kyllä, ei siitä pääse mihinkään. Varsinkin siihen mutka kätille se shotti, mikä tulee. Se kolmas tappo nyt tämän jälkeen. Niin tämä oli se, joo, tämä on. Ai että siitä oli, oppii olema! Siis mä oon sitä mieltä kyllä, että Wikipediasta pitäisi löytyä kyllä hakusanalla Sonni Lasse Zore Urosen profiili. 6-0 ja yksinään käytännössä käännetään tuo kierre.